Sehän on maanantai aamu. Iloista maanantai aamua kaikille. Kaikille sinne ruudun toiselle puolen. On nyt on hyvää ilmi. Olihan se jo eilen. Alkaa olla ilmat kohilla. Tämmönen se kesä pitää olla. Lämmintä ja hellettä. Pitää tässä aamupäivä ottaa ihan rennosti, käydä tuossa rannalla ja ottaa tuota naatiskella vaan. Illemmalla sitten jos illemmalla teki sitten reeniä ja lenkkiä ja näin. Mä tuli ihan tuota eilen nyt tuli 3 lenkkiä tehtyä, että se sytytti minut tuo lämmin ilma kunnon liekkeihin, niin on mukavata touhua. Nehän on tosiaan lauantainahan ne on, torstaina alkaa tosiaan olutjuhlat Iisalmessa. Minä olen nyt ilmoittanut, kun siinä on sinne olusille, minä arvon ne 2 lippua ja rokkisille 1 lipun, niin minä olen ilmoittanut niille voittajille, että ne saavat sitten minulta hakkeen ne liput ja näin poispäin. Ja, elikkä rokkisethan on nyt keskiviikkona, kun se oli. Keskiviikkona on rokkiset, elikkä sillähän oli JVG ja Sinisapo tekee, pitää 2 tekeepä sillä kuvuomassa ja näin pois päin. En tiedä lauantana tulleeko sinne alusille sitten lähettyä. Kaverin kanssa nyt vähän puhunut, että jos on grillos ja näin ja muutama olue ottais pari. Mutta sen näkee sitten vasta, että Mikä helvetti se tuolla kello? Ei tuo punainen pallo, mutta tuossa tämmönen valakone. En tiedä näkyykö se sinne. Joku perkele puu, mikä tuo? En tiedä. Tuo on tuo punainen pallo tuolla merkkinen, tuon pitemmälle ei sua mennä. Siellä on haita tuolla järvessä, saatana. Minä kerran näin tuossa kanootilla. Tai kerran olin kanootilla tuossa menin, niin kanootilla olin kerran menin tuosta, niin perkele hae tuli ja puras kanootin kahtia, niin melalla löin piehän sitä. Melalla löin sitä piehän ja sitten lähti tajuu, että haelta ja ei siinä sitten mitään. Melasta tein sitten laatan ja pistin pikku narun pätkällä, minkä kävin sukeltamassa järven pohjasta, niin narun pätkällä pistin sitten haen laatan perään ja meloin kotiin ja pistin haen lihos. Silloin tuli syötyä hasa. Silloin tuli syötyä haesussia. Katsokaa, minä olen tällä hetkellä Italiassa. Täällä on tämmönen Furmanin lähde. Katsokaa tätä kaunista Furmanin lähdessä. Minä olen tällä hetkellä Milanossa. Milanossa tällä Furmanin lähteellä, perkele. Tuommoinen toivomuskaivo. Minä heitän sinne 5 senttiä. Toivon vitusti pillua. Noin. Furman. Tämä ei ole sitten oikea tupakka, tämä on semmoinen sähkötupakka, joka näyttää oikeita tupakkaa. Tämä on niitä uusia sähkötupakkeja, tämä niin kulluu samalla niin kuin oikea tupakka, tässä tullaan niin kuin se oikea tupakan fiilis. Sehän on kohta 20 000 tilioita täynnä, pitää katsoa, että keksikö se jotain spesiaalia. Minä en kyllä mitään samoja tiedä, mitä muut on tehnyt, aina pitää olla joku erilainen. Joku omaa kehittämä. Vaikka just jotta, että pyörällä ajaisi vaikka kauppakeskusten läpi tai tämmöstä.
No jotta eri illoista, ei kehtoo niitä samoja tehdä, että kun... Mitä on kuitenkin niin paljon on niitä samoja haasteita tai spesiaalia, niin aina olla kuitenkin niin eri illoista. Taasinpa muuten äsken nähdä tuossa kylällä niin kameltoi. Kamelit varmaan, tiedättekö mikä se on? Se on semmonen viiva. Naaraspuolisen ihmisen jalkavälissä. Se on erittäin kivan näköinen semmosessa tiukossa housussa. Kameltoi. Siinä ruppee veri pakkautumaan kyrpään siinä. Oi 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 oi. Voi vituun paarma saatana, mä vittuun sitä nyt. Pitäisköhän ostaa semmonen kumivene ja sillä käydä kalassa. Vittu, minun tuurilla se puhkii, jos tonne keskelle järveen saa. Ihan varmaan. Minä olen kun taiteilija, minä hain täältä kesäisestä aamusta uutta inspiraatiota. Ja taiteilijan täytyy löytää aamulla se näkemys. Näkemys tähän päivään. Ja vitut, ja nyt lähdetään vittuun tätä saada. Sehän minun piti sanoa, kun eilen kävin lenkillä. Ja hirveä paskahätä tuli kesken lenkin, niin mehtä oli vaan mäntävä ja tein paskan mehtä ja sammalella pyyhin perissä. Elikkä se on semmonen erämiehen paska. Ja sammalle käy hyvin ipeessä paperina. Sammalle vaan persin pyyhkiin. Kaikki on hyvin.